Sadetta uhitteli tuossa kotopihalla, kun läksin, niin päädyin tällaiseen pikaseen Atrian valmistavan XL Texas Bullet Porkkiin. Sitä alan tuossa paistelemaan, kunhan nyt ensin syttyy toi campfire ja sitten saahan pannu tulelle lämpimäksi. Hilla-aikahan se nyt on parhaimmillaan. Näyttää lähes jokaisen suon kohdalla olevan jonkinlainen auto kottero. Minä en Mister Sunnuntai tuli ei harrasta hillan poimintaa. Siinä on meillä keittolevy pannutulelle. Kokoinen 450 grammaa. Siinä mielessä, tai siksi halusin tätä maistaa, näyttää niin runsaalta ja hyvältä, että isompikin mies. Pitäisi tulla tuossa nälästä tyytetyksi. Siihen pitäisi koleslaavia. Sitä ei ole nyt. On tuunausvinkkinä. Lämmitä annosvaihteeksi pannulla. Miedolla lämmöllä. Ripottele päälle nakkoja. Sitten kokeile lisukkeeksi koleslaavia. Tullut lukeneeksi ennen lähtöä, niin se jäi ostamatta sitten. Tai tietysti kaupassa olisi pitänyt lukea jo, koska se on ostettu tuossa. Ostettu jo tuossa viikolla. Rautapannu on taas pitkästä aikaa. Bertollia sinne. Lähes tähän mennä. Sopiva kerros öljyä pohjalle ensin. Sillä lailla. Lepästään auki. Nämä ne ei koskaan lähde kunnolla, kun siinä käy aina näin. Jos se lähtee toi korvallinen, niin ei ole oikein niinku sillä lailla. Loppuun asti suunniteltu.
Ei siinä kyllä täytyy. Oottakaas hetki. Tää ei kyllä kovin tuota lihaa ollut tässä. Pikkusen väriä. Lähinnä pannuperunat ja pikkusen tuota Texas kastiketta. Täytyy sen verran Atrialle kyllä antaa palautetta. Mistä se liha on? Lihaa valmisteta 23%. Niin, no se voi olla toi koko kastikkeen määrä. Tai ei siinä kyllä ole 10%. Noin herkullisen näköinen tässä kuvassa. Pannussa ei kyllä ole noita lihapaloja. Se täytyy verrata. Lihapalat ja todellisuus. Ei oo. Huijausta on. Siellä soi taustalla joku peruutussummeri. Onko siellä metsäkone sitten töissä vai kaivinkone? Tässä alkoi laulu soimaan joku semmonen. Ja nyt alkaa todellisuus. En muista enempää. Ei ole muuta lautasta kuin tämä, niin se on tämä tästä. Tämähän se on tästä putsattava tietysti. Siinä on roskat nyt mennessä pois tästä. On niitä vähän kasailla. Varmaankin hillastavia ihmisiä. Aika laaja oli tuo kirjo tuossa yksityisten hillan myyntihinnassa. Näytti olevan niin 13-20 euroa kilosta pyytävät. Ja sitten vastaavasti, että kaikki on heti pikapuoliin myyty kyllä. Että kyllä niistä maksetaan myös. Mut siinä on 10 minuuttia on nyt. Tästä ei kovin paljon kauempaa mene. Viisitoista minuuttia odotellaan.
haistan pikkasen. Haaleata on tässä kohti. Maku on sellainen mausteisen hunajako sieltä puskee sitten läpi. Pikkasen juuri alkaa niinku pohjaan tarttumaan. Tarkoitan, että se on kyllä kohta puoliin valmista syötävä. Minun on käytävä kusella tuossa kameran takana. Kyllä ne tosiaan hyviä näytti olevan noin hillasaalit. Eilen iltapäivällä kattelin tuota myyntipaikasta, niin semmonen 25 kiloa kolme sankollista, niin lukee, että aamulla poimittua. Ja kello oli juuri siirtynyt iltapäivän puolelle. On sitä kyllä. Nyt alkaa kunnolla tuoksumaan Texasin mausteet ja ilmeisesti viittaa kyttymiseen sitten. Pikkusen vielä, niin sitten syödään. Maistaa tuosta keskellä. Joo, kyllä se on valmista. Sitä on enempää polttaa. Siinä on kypsä. Laittelen annoksen tähän. Kyllä täytyy sanoa, että on siinä kahdelle lemmenparille ruoka on siinä purkissa. Tällainen hiilihydraattipitoinen, ei lihaisa vaan perunapitoinen.
tämmönen oma, ei mikään tuttu. Ei mikään tuttu mauste. Makea, ehkä siirappi. Varmaan siirappia lisätty. Maistuu kyllä ihan ok makuunne. Kyllä mä sen syön. Ei jää polttamaan suuhun, vaan se menee sille hyvin ohi. Joskus on nuo mausteruuat jäänyt sille jälkeenpäin vielä polttelemaan suuhun. Olisi pitänyt tietysti tässä olla tämä. No siinähän se näkyy se ruoka vielä. Texas-luonnetta on. Näin tällä kertaa. Ensi viikonloppuna on sitten se vesikrossi lauantaina. 50 ja vähän päälle kuljettaja oli ilmoittautunut. Eilispäivä oli viimeinen ilmoittautumispäivä. Ja siellä on ajajia kyllä. Katseltavaa. Sää vain olisi vielä suotuisa. Niin sinnehän sitä on lähettävä sitten. Kiittäen kaikkia katselijoita.